Nuorena minä ja mieheni haaveilimme oman matkailuyrityksen perustamisesta sukutilallemme. Pohjois-Savossa asuvalla Riikka-Leena Lappalaisella on hieman syvempi yhteys luontoon kuin monilla muilla. He aloittivat miehensä Reijon kanssa aluksi pienellä mökinvuokrausyrityksellä, joka on sittemmin laajentunut tasaisesti pieneksi maaseutuhotelliksi. Turistit saavat nauttia puhtaan ja aidon luonnon antimista ja maaseutumatkailun aktiviteeteista. 2004 hän luopui palkkatyöstään julkishallinnossa keskittääkseen kaiken voimavaransa perheyritykselle. Euroopan unionin sosiaalirahaston tukeman naisyrittäjien järjestön avustuksella hän vieraili useissa maissa tutustumassa vastaaviin pienehköihin matkailualan yrityksiin ja sai näin uusia ideoita ja kontakteja. Aviopari laajensi yritystään ja tarjoaa nyt ylpeinä vierailleen paljon uusia ja mielenkiintoisia kokemuksia. Yrityksemme on kasvanut viime vuosina hyvin voimakkaasti. Lapset ovat mukana toiminnassa ja toivon sen jatkuvan.